Moikka ja tervetuloa uuden Karavan koeajakson pariin. Tänään me esitellään ja koeajetaan Sunlight Cliff 590 Adventure Edition. Itse autonahan toimii nelivetonen Ford Transit. Katsotaan tätä keulaa tässä, niin huomataan, että puskurit on maalattu auton korin väriin. Alhaalta niin täällä on sumuvaloa, parkkiavustajat. Muutenkin tämä koko keula on aika tämmöinen muhkea ja rouheen oloinen. On Sunlightin logoa sitten tuossa maskissa ja täällä sitten, jos se sitä muuten huomaa, niin on Adventure Edition teippiä ja 4x4 teippiä, että raapii sitä joka nurkassa tarvittaessa. Ja ylös mennään, niin tuolla on kattoluukkua ja antennia keulilta. Joo. Mutta ennen kuin mennään eteenpäin, niin katsotaan sitten teknisiä tietoja. Tekniset tiedot oli siinä. Katsotaan tätä auton apukuskin kylkeä täällä ja ensimmäisenä niin tänne vanteisiin katse kun käy, niin huomataan, että täällä on auton korinväriseksi maalatut 16-tuumaiset alumiinivanteet ja kumeena on aavistuksen rouheemmat 235-65 sarjalaiset Continental Van Contact Eco-kumit. Retkiautoissa tyypillisesti asunto-osaan sisäänkäynti käy tästä pakettiauton liukuoven kautta ja tässä ovessa onkin tosi iso avattava ikkuna. Ja sitten, ettei jää epäselväksi, niin täällä on vielä sitten mallimerkintää Cliff 4x4 teippaukset ja muutenkin tämmöistä mattateippausta tähän vähän ulkonäköön lähdetty hakemaan. Ihan tyylikäs mun mielestä. Avataan ovi. Tää kyllä liukuu vaivatta, vaikka on iso ovi. Sisäänkäyntiin täällä on auttamassa sitten sähköinen rappunen. Katsotaan tänne ylöspäin, niin täällä varustukseen kuuluu sitten tulen markiisi. Joo, eli heti nyt vaikuttaa siltä, että auto on aika hyvin varusteltu. Laitetaan ovi kiinni ja mennään eteenpäin. Auton perältä löytyy sitten 100 litran raikasvesisäiliön täyttöpiste. Siinä oikeastaan tämä kylki olikin ja ei muuta kuin katsotaan tätä takaosaa. Takaosaa niin ulkonäöllisesti hallitsee tämä iso polkupyöräteline. No puskureissa on sitten myös parkkiavustajat, toiselta nimeltään siis peruutustutkat. Molemmissa ovissa on ikkunat, jotka on sitten pimennysverhoilla peitettävissä. Ja tuolla ylhäällä lisäjarruvalu lipassa niin on vielä peruutuskamera, että pitäisi ainakin peruuttaminen onnistua. Avataan ovet ja katsotaan, minkälainen tämä on täältä takaa. Ihan reilun kokoinen tämä tavaratila täällä. Ja tämähän pystyy vielä sitten, kun nostaa patjat ylös ja tästä saa nämä sängyn säleet pois, niin tästähän saa korkean tilan sitten, niin sinne saa vaikka sitten polkupyörät tai jopa moottoripyörän sisään, jos niin haluaa. Täältä luukun takaa, niin täällä on sitten paikat kahdelle 11 kilon kaasupullolle. Semmoinen takaosa ja katsotaan tuo kuskin puoli vielä seuraavaksi. Täällä kuljettajan puolen ihan takana alhaalla on 90 litrasen lämmitetyn ja eristetyn harmaavesisäiliön tyhjennyshana. Ylhäällä sitten tämän makuosaston avattava ikkuna. Kempsan tyhjennysluukku. Auton sähkön sisäänotto ja vessan avattava pieni ikkuna ja vieressä sitten dineten avattava ikkuna. Ja alapuolella tässä on Truma 6e lämmitin, niin sen pakoputki on tässä.
Ja perinteisessä paikassa sitten täällä, kun avataan ovi, niin täältä päästään sitten niin dieselin kuin AdBlue täyttöpisteisiin käsiksi. No nyt mennään katsomaan, minkälainen on Fordin koetaulu ja ohjaamo, ja sitten me päästään ajamaan. Ja nyt ollaan täällä Cliffin ohjaamossa, ja tutulta Transitin koetaulultahan tämä näyttää, mutta aletaan katsoa vähän näitä toimintoja täältä ovesta lähtien, kuljettajan ovesta. Täällä on ensiksi ohjaamon keskuslukituksen katkasin, sitten sähkötoimisten ikkunoiden katkasin, sähköpeilien säätönuppi täällä, valokatkaisijat. Täällä on kaistavahti kytkin täällä viiksessä. Nahkainen monitoimiratti, jossa on sitten niin vakionopeuden säätimet täällä, kun on sitten volyymisäätimiä, handsfree toiminnot täällä ja näin. Ja sitten tämä ratti on vielä mukavasti niin syvyyssuunnassa kuin kallistussuunnassa niin säädettävissä. Koetaulu sitten, täällä on vielä muki- tai pulloteline, että täällä ylhäällä kun kurkataan, niin täällä on USB-töpseli sekä 12 voltin pistorasia siellä. Ja sitten kuusivaihteinen manuaali, niin sen vaihdekeppi, puoliautomaattinen ilmastointi. Ja sitten Zenekin multimediasoitin, jossa on sitten tietenkin stereot ja handsfree-toimintoja, sitten kameran näyttö. Ja täällä yläpuolella on sitten radion päävirtakatkaisija, joten saadaan vaikka moottorit olisi pois käynnistä, niin saadaan sitten kuunneltua radioa. Tässä alapuolella sitten on vielä 12 voltin pistorasia ja USB-töpseli. Sitten on tietenkin vielä tuolla toi hanskalokero ja sitten vaihdekepin alapuolella vielä, niin tässä on tämmönen hauska pullo kautta mukitelin. Mutta tähän ylöspäin kun katsoo, niin semmoinen huomio, että täällä ei olekaan sitten vakiovarusteena pimennysverhoja, että semmoset olisi ehkä ainakin itsellä sitten varustelulistalla, jos tämmöistä miettii, että mun mielestä ne olisi tietty kiva olla tässä, mutta niitä ei nyt tällä kertaa Cliffissä vakiona ole. Mutta ei mitään, lähdetään nyt kokeilemaan, miltä tämä neliveto tuntuu. Aloitetaan vaikka tämä koeajon tuntumahaku tästä ihan istuma-asennosta ja minkälainen tässä on ajaa, niin tosiaan penkissä on kallistuksen säätöä, korkeuden säätöä tässä ja tietenkin siis reisituen kallistuksen säätöä ja korkeussäätöä, tietenkin selkänojan kallistuksen säätö on olemassa ja sitten tosiaan kun tämä ratti tilttaa niin syvyys kuin kallistussuunnassakin saa säädettyä sitä, niin tähän saa ihan mukavan ajoasennon. Ja mitä nyt pikkasen tässä ollaan hitty kokeilemaan, niin tuntuu siltä, että 170 heppainen moottori niin kyllä on varsinkin riittävä, vähintäänkin riittävä tälle autolle. Ja sitten vaihteen vaihtamisestahan sitten vastaa kuski itse, kun on manuaalivaihteistosta kyse. Lähdetään nyt kokeilemaan tuohon tämmöiselle kevyelle 780 maantielle. Huono kuntoinen maantie vääntää ja kääntää, niin miten tämä auton alusta siellä toimii ja sitten vielä noita mutkia tuossa ja tietenkin hiekkatielle mennään vielä ja pikkasen maasto, pienen pieni maasto, koekki kokeillaan tehdä. No nyt päästiin tämmöiselle mutkaisemmalle osuudelle tässä ja laitetaan vähän kaasua ja hyvinhän se tostakin mutkan taitto. Että alusta toimii hyvin ja
Mun täytyy sanoa, että mä oon kyllä mieltynyt tähän Fordin ohjauksen tuntumaan. Ja tää Cliff ei tee poikkeusta. Tässä on melkoisen tarkka tuntuma tässä ohjauksessa. Että tää on kyllä kiva ajettava. Täällä ei ole semmosia ylimääräisiä välyksiä, vaan kääntää, niin myös pyörät kääntyy. Hyvä tuntuma ohjauksessa. Eikä ylimääräisesti alusta niin jää ja heijaakaan, että oikein kivan tuntunen ajaa. Lähdetään kokeilemaan tämmöistä hiekkatietä sitten. Miten tää neliveto Cliff täällä pärjää? Tässä on oikein nimismiehen kiharaa, mutta todella nätisti ottaa toi alusta tän pienen tämmösen tärinän, niin nyt ei ole ihan pientäkään, niin täytyy sanoa, että iskuvaimennus ja jousitus pelaa kyllä mainiosti, että ei tarvi pelkää, että hampaat lähtis suusta. Kyllä meni mukavasti. Totta kai se tommonen kihara niin vähän tärisyttää tässä penkissä, mutta hyvin sivistyneesti menee, että oikein miellyttävä, joo. No, tultiin nyt tämmöiseen pieneen metsätiepätkään, tai tää nyt vähän niin kuin simuloi sitten, että jos johonkin puskaparkkiin haluaisi tällaisella mennä, tai mökkitie, niin miten tää neliveto tämmöiseen epätasaisessa metsäpolkutiellä pärjää. Ei tämä nyt mikään motocross-rata ole, mutta pikkasen tämmöistä epätasasta. Että millä nyt ei ihan kuitenkaan tavallisella matkailuautolla lähtisi, ehkä maavara joka autossa riittäisi. Et siinä mielessä ihan hyvin tämä menee. Siellä tutkat huutaa, mutta joo. Ihan hyvin. Tuossa pikkasen yhdessä kohtaa vähän ruopas takapyörä, kun oli pikkasen nousua vähän enemmän, mutta ihan näyttää menevän tässä mukavasti. No, nyt tulee tuossa tämmöinen pieni hiekkakasa, niin mennään sen yli. Katsotaan, miten tämä pärjää siitä. Riittääkö meillä maavara tähän hommaan? No niin, kyllähän se siitä lähti aika rivakkaa. Joo, kaiken kaikkiaan, niin ei jos ei tämä nyt ihan maastoautoa, niin kyllä tällä ihan hyvin vähän tavallista syvemmälle puskaparkkiin pääsee ihan mukavasti. Kun ollaan nyt ajettu tätä pienessä metsätiellä, hiekkatiellä ja sitten tämmöisellä perinteisellä suomalaisella huonokuntoisella maaseudun maantiellä, niin alustasta ei ole kyllä paljon moitittavaa, että kyllä mun mielestä niin tämä jousitus, iskuvaimennus, kaikki toimii mukavasti ja ennen kaikkea ohjaus on mukava. Et siinä mielessä Fordi on kyllä miellyttävä ajettava ja nimenomaan tämä nelivetonen, ja kun tässä on vielä astetta leveämmät renkaat, niin se auttaa vielä tietenkin sitten näissä kaareajo-ominaisuuksissa. Mutta joo, ihan miellyttävä, ajettava. Tämän jälkeen niin lähdetään vielä sitten kokeilemaan moottoritielle ja katsotaan vähän minkälainen on auton äänitaso moottoritiellä ja miten tämä siellä kulkee. Nyt lähdetään tuonne moottoritielle ja kelihän tosiaan on ollut vaihteleva, että tulee vettä ja tuulta ja paistaa aurinkoa. Mutta tää on hyvä nyt tää kova tuuli, niin me nähdään vähän, että miten tää auto sitten käyttäytyy kovassa tuulessa tuossa moottoritienopeuksilla. Lähdetään kiihdyttää. Meillä on nyt nelonen päällä. Lähdetään tästä
ramppia kiihdyttää ja päästetään auto ohi ja sitten nyt loppu, nyt on satasella ja nyt loppu sitten toi kiihdytysramppikin ja putoselle. Nyt meillä on 110 nopeus ja kierrokset on tossa reilu 2500 ja kutosvaihde, mikä on tän auton suurin vaihde. Tässä nopeudessa toi puuskittainen tuuli vähän tuntuu, mutta silti tää menee kyllä ihan suoraan, mutta tietenkin se vähän autoa heijaa. Ja nyt meillä on rekka tossa edessä, niin hiljennetään vähän nopeutta tähän rekan nopeuteen ja lähdetään katsoa. Meillä on nyt vauhti tossa noin 20, pikkasen yli 80, 85 ja kutosella ja mennään, niin nyt meillä on sitten kierrokset siinä parissa tonnissa ja pitää vähän odotella, että päästään ohi. Nyt vitoselle ja satanen, 110. Kyllähän tällä kerkee ohi tosiaan mukavasti. Vähän joutuu tietenkin kaasua näyttämään. Tämmönen normaali satasen vauhdissa tää äänen melutaso täällä autossa, niin jälleen kerran tämmöstä aika perus matkailuauto kautta pakettiauto luokkaa. Tuulen humina, varsinkin nyt kun on tää kova sivuttaistuuli, niin se vähän kuuluu. Ehkä moottorien ääni kuuluu ehkä pikkasen, koska kierrokset on sillä vähän korkeat, että jos nyt oikein kuuntelemalla kuuntelee, mutta muuten niin voisi sanoa, että ihan perusäänen taso tässä on. Ei nyt sen kovempi tai hiljaisempikaan. Tosiaan kova on sivutuuli, puuskittain tulee ja tuntuu jopa tässä autossa vähän. No nyt me ollaan kokeiltu autoa vähän erilaisilla alustoilla ja ei muuta kuin mennään katsoa, minkälainen tämä muuten on sisältö. Cliff on rekisteröity 4:lle ja täällä on matkustajien paikat ja ohjaamon penkit. Ja tästähän muodostuu sitten ihan perinteisesti tämä dinette. Ja tässä on laajennettava pöytä ja tämä on nyt niin uutuuden jäykkä, että tämä on todella jäykkä. Mutta kyllä se siitä pyörähtää. Joo. Ja tätä pöytää saa sitten kans vähän siirrettyä edes taas, niin saa vähän muokattua tätä tilaa. Yläpuolella tässä ohjaamossa on pikkasen lokeroita tavaroille. Ja täällä sitten sivulla myöskin valaistua hyllytila ja se katkasin on täällä, valokatkasin. Sitten tässä tosiaan on tämmönen yksi luukullinen yläkaappi. Ja valoutua sitten täällä ylhäällä avattava kattoluukku, jossa on tietenkin pimennysverho ja hyttysverho. Että tässä tämä dinette oikeastaan on ja sitten katsotaan seuraavaksi tämä sisääntulo ja minkälaiset on nämä hallintapaneelit täällä. Sisäänkäynnissä tässä on isot hyttysverkot ja ne on kahdessa osassa, eli tämä tavallaan tämä, mistä tullaan sisään, niin on tämmöinen kapeampi ja sitten tässä keittiön tiski yläpuolella on vielä toinen, eli jakaantuu kahdelle. Sisäänkäynnin yläpuolella sitten on niin tämän Truma QC:n hallintapaneeli, kun sitten tämä perus 12 voltin järjestelmä paneeli. Päävirta katkaisin ja täällä on merkkivalo, että auto on verkkovirrassa. Hupiakkujen varauksen näyttö. Sitten on raikkaa veden tasomittari ja
harmaa veden tasomittari, siinäpä se sitten onkin. Keittiöhän nyt ei ole luonnollisestikaan suuren suuri, mutta kyllä tässä nyt jotain mahtuu tekemään. Tässä on pikkasen laskutilaa ja tähän kolmioon, niin tässä on sitten 230 pistorasioita ja USB-pistorasiat. Täällä on tämmöinen kolmiokaappi, mihin on sitten parit hyllytilat, niin sinne saa sitten tavaraa mukavasti. Lasikannen alla täällä on kaksipolttimoinen kaasuliesi. Ja sen alapuolella sitten täällä vetolaatikko, jonne saa sitten tavaraa 15 kiloa kestää painoa. Ja täällä alhaalla vielä sitten aika reilun kokoinen itse asiassa kaappi, alakaappi. Sitten työtaso jatkuu tänne. Tässä on ihan hyvä, että tässä on tämä lavuorin kansi, niin saa vähän tähän laskutilaa kanssa. Ja sen kun otetaan ylös, niin täällä on sitten rosteri, lavuaari ja hana kääntyy tästä. Yläpuolella täällä on sitten työvalo, hyvä LED-toiminen työvalo. Ja alapuolella täällä sitten on Dometicin jääkaappi, jossa on integroitu pakastin. Kompakti keittiö, mutta kyllähän tässä kokkailee. Täällä istutaan ja meikäläisen kokoinen kaveri tässä mahtuu ihan ok olemaan. Ja jos ajatellaan, että ovi laitetaan tuosta kiinni, niin sitten isommilla, pidemmillä kavereilla kyllä alkaa tulemaan sitten polvet ja vähän jalkotila, mutta jos pitää ovia auki, niin sittenhän tähän mahtuu vallan loistavasti. Ei siinä. Ja kättä kun lepuuttaa tässä lavuaarin päällä, niin tässähän on ihan mukava istuskella. Joo, lavuaari on tässä ja sitten on hana ja tämä kahva toimii sitten myöskin suihkun kahvana. Eli tästä tilasta saadaan kyllä rakennettua tilapäinen suihkukin. Hanan alapuolella tai lavuaarin alapuolella, niin täällä on vielä kaappi, jonne saa sitten mahtumaan saniteettitarvikkeita. Valokatkaisija on siinä ja tässä on tämä avattava ikkuna. Ja siellä on pimennys ja hyttysverhot luonnollisesti. Ja sitten kun mennään tän ylöspäin katselemaan, niin tässä on tosiaan pari avohyllykköä ja sitten painamalla saadaan täältä lisäkaappitilaa. Ja suihkun kahvalle täällä paikka ja täällä on verho, josta sitten saadaan suihkuverho vedettyä ympäri. Kovin suurta suihkutilaahan tässä ei luonnollisestikaan ole, mutta kyllä tässä tilapäisesti varmastikin suihkussa pystyy käymään. Ja täällä ylhäällä on sitten erittäin tärkeä juttu, eli täällä on kattoluukku, mistä saadaan tuuletettua tilaa. Ja täältä löytyy pyyhe kautta vaate kuivaan tanko. Siihen saa roikkumaan. Ja täällä sitten on puolivartalo peili ja pari koukkua pyyhkeille. Ja tosiaan tämä ovihan oli tämmöinen, että tämä taittuu tällään, että saadaan sitten yksityisyyttä, kun ollaan vessassa. Mennään katsomaan vielä tuonne auton taakse makkariosastoon. Cliffin makuutilat on, täällä on poikittaissängyt kaksi kappaletta ja tämä oli sillä tavalla kohtuullisen korkealla, että pikkasen joutuu kiipeämään tänne. Mutta muuten niin tämähän on oikein kotosan oloinen paikka. Kolme isoa kaappia tällä puolella ja pari kappaletta täällä toisella puolella. Että täällä on ihan hyvin yläkaappitilaa. Yläkaappien lisäksi tästä, kun nostellaan patjat pois, niin täällä kuskin puolella on vielä sitten vähän lisää säilytystilaa. Sitten tässä pää yläpuolella niin on vielä tämmöinen hyllytila, missä on sitten tämmöiset aika hauskat tämmöiset, vähän mulla tulee justiin tämmöistä adventure-meininkiä mieleen näistä tämmöisistä verkko, voisiko sanoa hyllyksi tätä, mutta tämmöiseksi, mihin saa vaikka lehtiä tai jotain. Ja kattoluukkuja on kaksi kappaletta tässä, pieniä kattoluukkuja, kiva saa siinä sitä vähän raikasta ilmaa myös tänne ja tosiaan täällä on tämä makuuhuoneen avattava ikkuna, että sellainen, ja lukuvaloa on täällä, niin ihan kyllä täällä varmasti nukkuu.
nukkuu, eihän siinä mitään. Mutta hei, tämmönen oli Cliff 590 Adventure Edition nelivetonen retkeilyauto. Hyvin tämmönen, voisiko sanoa, seikkailuhenkinen retkis. Kiva, kun katsoit tämän videon, ja ei muut kuin tervetuloa uuden videon pariin. Moikka!